Tuntien teidät, kunnioitettu isä Vesa Takala, olette toimineet esimerkillisesti rajaseudulla, olette toimineet ansiokkaasti ja ahkerasti kirkon eri järjestöissä, olette vaalineet ristisaapaperinnettä 30 vuoden ajan. Sotilaspapin kautta tehdystä nuorisotyöstä on moni nuori saanut vahvistusta oman uskonsa harjoittamiseen. Teidän kautta isä Vesa valittu ajatus ympäri vuoden tulevasta ylösnousemuksen yliemusta. Näillä perusteilla on Ortodoksisten Pappienliitto ry nimennyt teidät vuoden 2012 papiksi.